Atanperästä se raja. Ja Ota purkitse kuva. se oli sitten se kun vaimo asui asemalla ja sitten niin se pelasi katossa sen. Se ei minä sanoin syrkästi puhelimessa, että se on sillä lailla, että sinä et saa yhtään enempää kuin sitä äijien osasta muuta kuin äitinen osasta muuta kuin Lakiosan tai No. niin. Koira muuten rauhoittui, kun se huomasi, että isäntäkin tuli ja kavereita olla. Joo, niin teki. Se räkytti aikaisemmin. Niin. Joo. Mikä sen nimi onkaan? Joppe? Eikö? Vai Se Jeppe? on Jehu. Jehu. Jehu, joo. Minä pahan tämä Eikka sulle nettiin, niin saat katella. Ai niin, siirrät sinne. Niin, joo, mutta Patsi siihen samaan V-etapsa. Niin joo.